Minun mies omaa vankkaa kokemusasiantuntijuutta satuttavasta ja narsistisesta suhteesta tulleen ihmisen rinnalla elämisessä ja olemisessa. Me ollaan oltu yhdessä nyt noin 18 vuotta ja hän on nähnyt kaikki mun vaiheet selviytymisprosessista ja toipumisprosessista. Esitetään hänelle nyt teidän esittämiä kysymyksiä, joista me toivon olevan apua kaikille teille, jotka aloitatte uuden suhteen satuttavan narsistisen suhteen jälkeen ja myös erityisesti teille, jotka aloitatte suhteen tällaisen ihmisen kanssa, joka on joutunut kokemaan hyvin rankkoja asioita edellisessä suhteessa. Kun toisen turvattomuus, pelot ja ahdistus iski, niin miten sä silloin toimit? Olin läsnä, otin syliin, kuuntelin ja lohdutin. No entä miltä susta tuntui kuulla, että toinen oli kokenut satuttavan narsistisen suhteen? No lähinnä ensimmäinen tunne oli varmaan ehkä vihaa ja sitten suru siihen. Että, vihaa mitä kohtaan? No sitä aikaisempaa kumppania, että miten on voinut kohdella tällä lailla. Mitä muuta? Miltä tuntui kuulla, että tämmöistä on ollut aikaisemmin? Tosi pahalta ja surulliselta. Miten kestit toisen alun varmistelut, mitä mullakin oli tosi paljon? Olihan se alussa vähän outoa, mutta sitten pikkuhiljaa kun me aloin ymmärtää sitä ilmiötä, niin siitä tuli uusi normaali. No mistä sä tiesit, että tässä on nainen, josta pitää kiinni, etkä säikähtänyt alun vaikeuksia? Kai me vaan tykkäsin sinusta niin paljon. Mitkä sinun tekemiset triggeröi vanhoja haavoja? Tarkoitetaan minun vanhoja haavoja sieltä satuttavasta suhteesta. No tässä mulla tulee mieleen ehkä tekstiviestit ja sitten uloslähdöt kavereiden kanssa, että piti kauheasti todistella, että on niiden kavereiden kanssa eikä ole sitten jonkun muun kanssa. Kyllä. Miten sinun oma mieli on kestänyt ja jaksanut? No, minä olen elämässä kokenut aika rankkoja muutenkin ja sitten oma empaattisuus ja tietenkin rakkaus Jenniin. Mihin oireeseen oli vaikein tottua tai vaikein ymmärtää, että johtuu puolison traumataustasta? Luottamuspulaa. Se oli ehkä vaikein. Mitkä asiat oli raskaimpia kokea? No se kipuilu, mitä kesti niin kauan. Sinun vai minun? Sinun. Ja sitten luottamuksen puute. Joo, minun. Niin. No entä mitkä auttoi jaksamaan olemaan kärsivällinen? No, minä olen tosi kärsivällinen luonteeltani ja empaattinen ja sitten minä tykkäsin sinusta niin kovasti. Mikä tieto tai asia auttoi sinua ymmärtämään satuttavassa suhteessa ollutta? No, me puhuttiin tosi paljon ja käytiin läpi sitä asiaa. Mitkä sai sinut luottaa siihen, että asiat ratkeaa? Alkoi näkyä toipumisen merkkejä ja sitten alkoi tulla luottamusta. No sitten vika. Mitkä on sun tavat hoitaa sun omaa jaksamista? Urheilu. Kiitos, kun jaksoit vastata näitä kysymyksiä. Oli paljon. No ei mitään. Toivottavasti näistä oli jollekin hyötyä. No minä uskon niin ja kiitos kaikille kysymysten esittäjille.